No, morjes taas kaikille. Nyt tämmönen niksipirkka taas. Tässä oli eilen, toissapäivä, milloin nyt tein sen videon tosta löpön suodatuksesta, niin mä vielä vedin kertaalleen, mä vaihoin tämän patruunan. Sitten mä pistin tämmöisen patruunan siihen. Nyt kun ei ollut se toinen, oli mä ajattelin, että vetää uuden puhtaan läpi, että taas vielä kaikki. Niin kattokaa, miten paskanen on vieläkin toi esisuodatin siinä. Ja mä näytän tosta kohta lisää, mitä mä tämän rakensin. Niin tää on yllättävän yksinkertainen sitten, kun sen ällää vaan. Mutta hetki pieni, niin mä otan auki tosta ton liittimen. Noin, ja tälleen mä sen ruuvaan vaan auki ja nypättää irti. Niin mulla on tämmönen kierre, jossa nyt ei ollut tää niinku tavallaan letkulähtö kunnollinen, mutta oli tää tämmönen nippa, mikä löytyi ja kierre kävi tohon suodattimeen. Ja tuo välissä on semmonen O-rengas ja siitä mä näytän, kun mä saan löysälle. Noin. Ja ei muuta kuin otetaan toi auki tosta. Katsotaas, mitä siellä tulevan pitää. Niin näette. Niin siellä on tommonen, mä pistin O-renkaan pienen tonne juureen. Nyt mä sain tällä suodatettua ne läpitte. Ja toi, mulla on niinku ne paskat tuolla tällä puolella, vaikka se on nyt väärinpäin, mutta jonnekin ne jää. Ja sen verran mä teen vielä, että mä leikkaan auki tän suodattamin, niin katsotaan, miten paskanen se on. Ja tälleen mä sen avaan sen suodattimen, otan rällästä. Auki noin. Nyt se on auki. Sitten avataan. Ja tää paska, mikä tällä puolen nyt on, niin se on tosta rälläköinnistä tuleva. Ja mä näytän siitä kohta lisää, kun mä revin auki. Noin. Ja nyt kattokaa. Tää on niinku sisäpuolelta, eli näkee, että siellä on paskaa ollut siinä löpössä. Et sai nyt ainakin osan paskasta pois. Mutta se on, että ulkopuolellakin näkyy se. Niin kuin näette, siinä näkyy tommonen tummempia kohtia, niin kyllä siinä tavarassa on ollut jotain sontaa, ja vaikka tää on niinku toiseen kertaan, sit tietysti mä vedin sen paskasimman löpön kolmeen kertaan läpi ihan lopuksi tästä suodattimesta, että tuliko se siitä tää paska tänne vai mistä, mutta siitä näette, että on siellä jotain röyhnää, että vaikka se on niinku väärinpäin vedetty, niin sama se mitenpäin sen suodattaa, kun se suodattimen läpi menee, niin tämän saa jotenkin hyötykäyttöä, että käyttää vaikka sitten kesäraktorissa, jos on semmoinen, tai mikä on vähän semmoinen karskimpi, että se ei ole niin tarkka näistä löpömää tai paskoista, niin tosta voitte katsella, että kannattaa melkein laittaa suodattimet noihin, missä on vedenerotu ja muu, niin jos on tankissakin kamaa, niin sillä säästää sen, ettei tule muita murheita, mutta siinä ideoita, jos haluaa itse duunailla kaikkea romuja. No tossa näkyy, tossa on niinku ihan selkeästi oikein paskane. Tää tommos niinku jäänny. Mut siinä, sillä jatketaan ja taas jotain muuta kuin tässä keksitään.